Oma Fibernet on Fibernetin uusille ja nykyisille asiakkaille tarkoitettu asiakasportaali, jonka kautta asiakkaamme pystyvät täysimääräisesti hallinnoimaan oman taloutensa valokuituliittymää ja siihen kuuluvia palveluita. Oma Fibernetin kautta pystyt helposti ja nopeasti tarkastamaan oman osoitteesi valokuituverkon saatavuuden, valitsemaan sinulle sopivan liittymänopeuden ja vahvistamaan tilauksen vain muutaman klikkauksen vaivalla. Oma Fibernet-portaalin kautta pystyt tilaamaan liittymän sekä omakotitaloon että taloyhtiöasukkaana, mikäli taloyhtiösi on liitetty valokuituverkkoomme tai mikäli rakennuspäätös verkkoon liittymisestä taloyhtiönne on jo tehty. Mikäli osoitteesi sijaitsee Fibernetin rakennusalueilla, siirtyy tilauksesi käsiteltäväksi ja verkon aktivoinnin suunnitteluvaiheeseen. Tulemme tiedottamaan sinua tilauksen tekohetkestä eteenpäin, miten prosessi tulee kohdallasi etenemään. Voit myös luonnollisesti tehdä ennakkotilauksen valokuituliittymästä, vaikka alueesi ei vielä sijaitse rakennusalueillamme. Jokainen tilaus on askel lähemmäksi alueesi rakennuspäätöstä ja liittymän laskutus alkaa vasta aktivointipäivästä eteenpäin. Valokuituliittymien lisäksi Oma Fibernet-portaalin kautta voit tilata myös lisäpalveluitamme ja tuotteitamme, kuten laadukkaat Wi-Fi-laitteistot, kattavat TV-palvelut, monipuoliset lisäkanavapaketit sekä tietoturvaratkaisut kaikille kodin laitteillesi. Kaikki lisäpalvelumme ovat tilattavissa, mikäli olet tilannut valokuituliittymän omakotitaloosi tai taloyhtiösi on tehnyt sopimuksen verkkoomme liittymisestä. Aktiivisena asiakkaana pääset kätevästi katsomaan ja päivittämään oman tilauksesi statusta, juuri silloin kuin sinulle sopii, missä tahansa. Tutustu palveluun osoitteessa omafibernet.fi. Rekisteröidy ja tilaa itsellesi oma valokuituliittymä. omafibernet.fi